Aha, ei, erittäin hyvää päivää. Mä en niin halua pelaa tätä. Mutta ei voi mitään. Ei voi yhtikäs mitään. Laitatko muuten ton siis? Laitoin. Jatkuukin peli juuri, kun alkaa remontti vessassa. Shinjille erittäin hyvää huomenta. Joo. Meillä toi päälle. Noi vittu, mä en tiedä haluanko mä pelaa tätä enää. Otus, erittäin hyvää huomenta. Ootko ehtinyt muuttamaan sun vihasuhteen rakkaussuhteesta pelikohta? Eh. Missään tapauksessa. Veikkaa, ettei tuu koskaan tapahtuu. Mä muuten lisäsin tonne projektiin pelattuihin peleihin. Mä laitoin numeraaliset arvosanat. Mä ajattelin, että mä kokeilen tuollaista. Katso, että jos siitä olisi jotain kivaa, mutta kuinka retarded siksillä menee tänään? Jaa, paha sanoa. Orders. Resku ja hostakes. Eikö tässä ole niinku mitään muu? Niin on äsken oli kyllä toi pomminpurku. Hostages. Pitäisikö muu? Healthy ihan huole. Eiku. Aa, niin toi on ottanut osumaan, niin sen takia se on wounded. Joten vaihdetaan se burkke. Mikäs burkke on? Se on hyökkäyskaveri. Pitäis mä otan oikeesti tänne semmoista porukkaa, millä toi firearms on hyvä. Laitaa Haideri messi kans. Dead Meat, erittäin hyvää huomenta. Jos jotain hyvää pitää löytää tästä pelistä, niin musiikit. Siinäpä se oli. Voi pojat, Tommi Läntinen, 10666 jatkuu. Mikä? Aa, mikä helvetti Tommi Lä... Tom Clanky. Clanky. Mikä Clanky? Tom Clanky. Wow, vittu mulla... Ehkä mä... Teen... Vähän hiljennän tota mun mikkiä. Ihan vaan varmuudeksi. Ketä mun nyt on? Burkke. Firearms on 4,5. Stealth. No ehkä toi on ihan ok rosteri. Suppressorisetit. Heart... Näitä flashit ja... heartbeat sensori ja... Wood light ja sign all. Noin. Okei, millainen edes meistä tää nyt on? Joo, ei mun pitänyt sitä... Joo. Voinko mä laittaa... Mä voin laittaa ne auttaa samasta miestästä. Okei, hienoa. Cool. Katsotaan taas takaovi. Ikkunasta. En oo menossa. Mitäs mä... Itseasiassa fuck it. Tehdään tälleen. Laitetaan toi tohon ja toi tonne. Enter game. Muuten, koska nämä hahmot ovat taukkeen, niin tiedä ketä voisit väriä kautta olla. Punainen on One Piece Luffy, sininen on Happy Tree Friendsin Lampi, hirviä, vihreä hessuhopo, hattuhan on vihreä hänelläkin. Kolme on taukkeen, mutta silti tappavi. Eli ja... yksi asia, mikä... Mikäs tässä oli? Okei, se on toi. Okei, päällä nappi. Okei, eli tuolla on joku jäbä. Three Stooges. Millä tässä avattiin ovi? Näin. Kaikki samasta ovesta sisään, Three Stooges. Aha, tässä ei ollutkaan ketään. Halo? Okei, ei vittu, väärä nappi edelleen. Tossa niinku... Siinä on äijä. Olin oikeassa. Täällä on varmaan... No jaa, ei täällä kovin piilotettu katseen. Pelin lopussa voisit nyt sotilaat läpsiä toisiaan. Siis ei helvetti. Tuolla jääpä. Mä en niinku tiedä, että kannattaako mun... Ehkä mä pidän tän päällä.
ehkä mä pidän tämän päällä. Okei, eli täällä on varmaan epä... Whoop. Tää on niinku niin 50-50, että kannattaaks mun pitää tota päällä. Mä näen ehkä vähän paremmin, mut... Se on kauheat katsottavaa. Mä en tainnut ottaa äsken osumaan. Okei. Okay. Vaihdetaas röödaa. Onks toi... Okei, okay, se on suljettu. Oh, image intensifier. Joo, on aika intensive. Se mitä helvettiä? Pääsikö mä... Aha, täällä on ovi. Tuolla on ainakin kaksi jätkää. Tuolla on kaksi jätkää. Aha. Okei, se on ihan tossa oven takana. Se oli ihan siinä oven takana. Sitten ois... Whoop. Okei, toi ei jatku mihinkään. Headshot! Multi-kill. Kill-tackler. Toi oli vähän toivotaan, että se oli vihollinen. Mä en nimittäin saa mitään selvää tästä, että onko noin vihollisia vai ei. Otetaan toi pois. Hetka, missä sä jää? Okei, tuolla on vasemmalle yksi. Katsotaan se, että vessassa ei ole ketään. Tango down. Kuulen ääniä. Wow, sä oot uskomattoman huono ampuma. Ja sit on tässä huoneessa. Aha. Seuraava kysymys on, että onko se panttivanki vai ei? Ei oo panttivanki. All sprite. Jaa, sit on täällä jäpä. Tossa huoneessa. Taas... Juu, se on... Todennäköisesti siinä huoneessa. Ampumiskoulutusta läpäisti, jos ampui niin surkeasti. Hän on huijannut tuloksia. Todennäköisesti. Threat neutralized. Mä vaan tapaan täältä niinku... Ei, täällä on toinen kerros. Mä tykkään yhtään mennä... Mitä vittua. Kolmas kerros. Okei, okay, täällä on ihan täysin pimeätä. Aha, se yritti tappaa se hossu. Se ei kyllä osunut mihinkään. Follow me. Come with me if you want to live. No, liiku. Ja kun ollaan suunnattu tähtäimiä piippu vinossa. Vittu, näillä on aivot vinossa. Missä on extraction pointti? Onko se vielä mun perässä? Olet. Mikä vitun työmies mulla on mukana? Ei vittu. Ei. Joo. Liiku perässä. Mulla on joku oikeesti duunari messis. Ei mitä tuolla. Laukku. Padada, dadada, pada, pada. Kymmenen pati lippas. Onks mä menossa se oikeaan suuntaan? Ei oo, kyllä mä... Ehkä taisi... En mä kyllä täältä tullu. Hetkonen, tuliks mä täältä? Mä rupesin miettimään, että mikä siellä mun takana, mutta se onkin vaan toi idiootti. Are you friend or foe? Se on oma jävä. Hengailee tossa. Uloskäynti, onks se... Ei toi... Väku... Amerikkalaiset arvostavat duunareita. Mihin vittu se... Älä nyt sano, että se jäi... What?
Voi vittu tätä peliä. Oikeest? Oikeest? Tästä alle. Mä siirryn. Kenen perässä se kävelee? Mitä vittua se tekee? Ei helvetin vittu oikeesti. Follow me. Onks tää... Mä en niinku tiedä yhtään, että missä mä tulin tänne. Täällä on ainakin ovi auki. Mä oon niinku ehkä täältä tullu. Aha. Nähtävästi en tullu. Mitä vittua? Mistä mä tulin tänne? Okei, se on vielä perässä. No. Noniin. Hetkonen. Aha, okei. Onks tää uloskäynti? Missä helvetissä täällä on extraction zone? Älä nyt sano, että se on tuo, missä toi vihreä. Eli koko helvetin... Pystyks mun muita antaa noille... Menen vittuun sit edestä. Ovi kiinni. Pystyks mä antaa tälle käsky? Body command. Follow me. Okei. Okay. Pystyn antaa PC-varaisen, jossa takulla on parempi tekoäly. On takulla. Juu, ihan huomattavasti. No, oikeesti. Mies, sä blokkaat mun reitin täällä. Vieläks ne tulee perässä? Siis mun mielestä toi saisi olla sellainen samanlainen kuin se... Mikäs helvetti se... Näettekö te, missä toi punainen on? Mä annan sille käsky seuraa minua ja mitä se tekee siihen, että on ne hengaile. Onks toi Heideni vai kuka helvetti se olikaan? Heiden Kristianssoni vai mikä vittu? Vois käyttää niitä jedivoimia ja tulla peräs. Onks tässä tuolla äijä? Then go down. Tai sitten ei. No mihin vittuun se... Kun vaikeus ei ole ongelmana, niin ongelmana on surkea tekoäly ja pelattavuus. Ei se... Se vaikeus tuli viimeksi ihan siitä, että on surkea tekoäly ja pelattavuus. Siis... Mies! Haluatko... Yritän nyt tulla, hei. Oi Jeesus, sun kanssa sä oot kyllä semmonen saatana hattivatti. Ai vittu, mulla ei oo päätä jäpää. Come on. Ei vittu oikeesti. Ei vittu sä olet. Oot kyllä. Follow me. Älä nyt jää siihen. Kiitos. Voitko pakittaa vähän siellä mun takana? Mä en saa tätä ovea auki. Okei, josko... Jes! Voi ja kiitos. Oliko se... Wait, mikä helvetti mun tehtävä oli? Resky ja hosta guess. Okei, eli niitä on useampi. Well, shit. Miten mä en pääse nyt tosta ovesta sisään? Mitäs täällä? Hetkonen, onks tää kel... Come on, ei voi kaikki... Ei voi joka... Mä oisin ansainnut toi, jos toi ois kuollut tohon, niin mä oisin ansainnut se. Image... Okei, tuo...
Miten vittu jokaisessa jatkuvaa nilkkakivi. Kuole nyt. Ei tarvi vielä ladata. Näekö mä täällä? Täällä on hyvät valot. Dunari ja se seuraa kuin hailaiva. Tai kiimainen mies ja sitten ujostelee. Sä oot tämmönen saatana tsundere toi. Friend or foe? So friendly. Follow me. Escorting. Onks mä vaan heittää autoranin päälle ja... Pysyykö se paski aina mun peräs? Näkyvyys. Pysyykö se peräs? Jumalauta. Mitäköhän... Noni. Tule. Kiitos. En minä seuraa tahdo, mutta seuraa kuitenkin vaikka en tahdo. Pakaan. Taas se blokkas mut. Kävele ulos! Noni. Come on. Mission complete. Yes. Siihen ei mennyt kuin 15 minuuttia. Tosi parempi tsundere kuin jandere. Jandere. Eikö se ollut se vitun mielipuolinen? Eikö jandere ole just se... Että jos mä en saa sua, niin kukaan ei saa sua. Ja sit niillä on se vitu hullu katse silmissä. Mikäköhän on hahmo olisi jandere? Mä en tiedä, haluanko mä edes googlaa tätä. Jandere examples. Onko tässä mitään sarjaa, mikä mä olisin voinut ehkä katsoa? Jandereella on pakko, millä ihastuksia voi tappaa kaikki, jotka on tiellä. Mikasa Ackermani. Attack on Titanista. Anna Nishi. Joo! Mä katsoin just tossa Shimoneta. Okei, se oli toi. Rolo Lamperouge. When They Cry. Vittu, toi on sairas. Toi on sairas sarja. Hikaru Shino Nakukoroni. Se on ihan mielipuolinen sarja. Joo, siinä on yksi. Kaede Fyui. Mä en ole suflea nähnyt. Belarus. Hetalia Axis Power. En ole nähnyt sitäkään. School Days. Mä en ole tainnut nähdä sitäkään. Berserkki. Durara. Mä en oikein tykännyt siitä. Sitten on Elephant Leader. Mä oon tainnut ensimmäistä jaksoa katsoa siitä hetken aikaa. Kamisama Dolssi. Pakemonogatari. Miksi toi kuulostaa niin helvetin tutulta? En mä oon sitä nähnyt kyllä, mutta... Sitten on Mavaru Penguindrumista Ringo. Mirai Nikki. Miksi toi kuulostaa tutulta? Se taisi olla aika siksarja sekin. Hetkinen, mitä vittua? Mä just suljin sen ja sit mä näen 15 tsundere karakterissa, 15 dandere ja kuudere. Mitä vittua? Mitä derejä nää nyt on? What is dandere? Shyest of the shy. Okei. Okay. Kuudere, mikä helvetti se on? That is cool, aloof and introverted, but usually very confident. Niin. NGstä Rei Ajanami. Olisiko muuten Neon Genesis ollut ensimmäinen? Ensimmäinen, mikä niinku teki tsundere ja kundere. Orders. Disarm the bombs. Pam pam, pam pam. Tervetuloa animekästiin. Hahaha.
Se olisi kiva tehdä uusi podcasti, anime-podcasti, minkä nimi on Finnish Anime Podcast. Ja sen lyhenne on FAP. Trollololololol. Dubarry. Lähetään se tohon, noin sillä on hyvät elektronikset. Tollo on hyvät elektronikset. Onks mulla joku muu, kenellä olisi hyvät elektronikset? Hanley! Hell yeah. Mulla pätkä, mutta Mirai Nikki on se kuuluisen Yandere-sarja. Jotenkin mulla on semmonen muistikuva, että se oli just semmonen, että se... Ne on aika mieli... Miks mä muuten heitin lighti äsken itselleni? Black Heavy. Haluuks mä... Onks mulla jotain? Electronics Kitti. Ja... Heartbeat Sensor. Mä veikkaan, että mä en tuu tarvimaan granaatteja tässä pelissä. What? Voi ei, tää on joku maanalainen mesta. Tikapuut. Film Actors Guild. Ai helvetti, joo. Eiks toi ollu... Toi oli tosta... Onks se Team America vai? Mikä helvetti sen nimi oli? Se oli sen... Trey Parker ja Matt Stonein leffa. Mä en vaan muistanut sen nimeä, että onko se nyt... Kai se Team America oli. Oi vittu, mulla on kelloaika. Mulla on kellonaika. Tuollekin, että... Mitä? Haloo! Onko tällä ketään? Okei. Tadada, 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 tadada. Ai sä et kuollut vielä. Aha, well, tää tehtävä meni vittuiksi. Mulla on 3 sekuntia aikaa. Kolme minuuttia aikaa jopa. Anteeks? Ei mun pitänyt vaihtaa aset tohon, mun piti ladata tää. Ei, perkele. Mä edes tiedä, mistä täällä on pommit. Varmaan vielä alempana. Mitä? Aha. Mitä vittu jos mä pääsen? Montako pommia täällä on? This is remotely operated door. Fuck this noise. Picking lock. Ai. Tämä on kai se tehtävä, jossa ei saa tappaa ketään tässä keltana, mutta helpompi. Tai sit mun pitää vaan saada tapettua ne nopeasti. Mitä? Oikeesti vittu, tarviiks mä tänne nyt toisen jäbän vielä? Älä vittu oikeesti, perse. Okei, missä on pommi?
Ääni kuuluu, mutta... Wow. Mission failed. Oh, Sprite. Kymmenen tappoa. Retroaction. Team America World Police. Hyvää päivää, ostin mikä viime tiistaina itselle lahjaksi Yakuza Remaster Collection ja Sinking Cityn, koska täytyy olla 21V. Nice! No varmaan ihan hyviä pelejä. Katsotaas. Katsotaas. Aha. Tiri. Eli siellä alhaalla yksi. Onko mulla ei ole autorani? Mä en ole ihan varma, missä kaikkialla ne pommit on. Vittu, kun tää vaihtaa tää ase. Mä ainakin tykkään niistä tosi paljon. Sinking Citystä mä oon kuullut paljon hyvää. Ja se, just se, wow. Älä mene päälle. Wow. Mä en tiedä mitä vittua se tapahtui, mutta mulla kävi ihan hullu pulla just äsken. Okei, eli mun alla on yksi äijä kanssa. Joo, se on siellä. Miksi aiemmin meni päälle? En itse asiassa osaa yhtään sanoa. Hetkone, täällä on ovi auki. Missä vitus mä olen? Aha, okei. Onko siellä enemmän pommeja kuin se yksi? Ja nyt se yksi ei olisi ihan hyvin voinut käydä laittaa hälyt päälle, mutta se ei vaan tehnyt sitä. Eikö tossa ollut äijä? Oli. Voisi ladata. Pikaveikkaus, että se jonka ekana ampu oli paikka pomo. Tai siis se seisoi just tuon hälytysmestan edessä, kun mä tulin keskeltä, tai tosta, mikä toi nyt on, etuovesta sisään se yhä ei jakaa. Voi olla, että se oli sekin. Taas se vaihtaa asetta. Hello. Ai se on toinen kevä. Mitäs toi sanoo? Mä en edes tiedä, missä mä tällä hetkellä oon. Tää vie mut taas eteenpäin jonnekin. Onko se äijä? Ei ollu. Hei ole! Onks täällä äijä? Oh. Nyt mä alan hahmottaa, että missä mä taas menen. Thank you down! Lisää porukka? Nope. Mä menin viimeksi tosta.
Sillä äijällä ei ollut motia laittaa hälytystä päälle tässä huono päivä. Mein Gott, niskuröintiako? Paitsi että... Well, nyt se meni päällä. Osuinko mä siihen vitu... Okei, tästä ollaan. Et sä ees osunut siihen. Niin mäkin katoin, että mä en ois osunut siihen, mutta kai mä sitten osuin siihen. Tossa toi... Oho! Siinäkin on jäpä. Onacho! En tiedä mitä... Kuola. Täällä on muistaakseni vielä toinen. Ei ku... Perkele! Väärä nappi. Autorunnin pois päältä. Picking lock! Kauhee huuto! Älä nyt vittu sä... Niin helvetin hidas. Olemme Venäjällä tai muussa Itä-Euroopan maassa, kun kyyrilaiset... Kyyrilaiset... Vittu, tää on hidasta. Yritän nyt. Tän päivän aikana. Ovi auki. Sitten... Toi... Oliks täällä äijä? Mitä vitussa sulkeutui nyt noin helvetin nopea? Äskenhän mä kerkäsin ihan helposti siihen. Disarming bomb. Toivottavasti tää on yks. Welp, se oli äänimaailma kuin suoraan puussasta. Angry Squirrel, erittäin hyvää huomenta. Wow. Mä en tiedä mitä vittua siinä just tapahtui, mutta hei mä voitin sun ketään. Ei helvetti. Mitä tässä oli 14 kenttää vai? Kohta ollaan puolessa välissä jo. Herranjestas. Kai se oli next mission. Mediumilla tuolla varmaan olisi ollut kaksi muuta pommia. Todennäköisesti. Ghost Dance World Park Barcelona. Eikö tossa, jos mä oikein muistan, että tossa oli tossa... PC-versiossa oli joku huvipuistokenttä. Itseasiassa tää on jo kans huvi. Täällä on Resku ja All Hostages. Lähetään sut vaikka... Beckenbauer on wounded. Jos ne istuu yhden kentän poissa, niin ne palautuu. Pitäisikö mun burkke ottaa sitten? Demolitio, en mä tarvii niitä. Välillä meinaa vähän nolottaa, kun sirenit raikaa täysillä matkustajat kattelevat. Uskaltaako tähän kyytiin edes nousta? Kun on niinku A-tiimi olisi muistaakseni... No Dewberry... Miten Dewberry on parempi kuin Chavetsi? Ja Hanleykin on parempi kuin... Siis... Chavez Dingy oli PC-versiossa vittu OP-äijä. Tarvitaan joku... Joskus Rainbow Six in Disneyland.
En mä purkkeja halua pois. Bogarti. Mä pidän Bogarti. Sitten mä vaihan purkke, Bogarti ja Duberi. Nää sillä. Olisi kiva, jos tää niinku muistais nää mun jutut. Lockpickitti. Mä voin katsoa ihan jees. No tää näyttää jo niinku huvipuistolta. Mennäänkö me Pirates of the Caribbeanin sivuvessaan? Hetkonen, onks mun muit paikkoja? Ei. Mennään näin. Pelasta kaikki mikkihiiriasoiset panttivangit. Pelasta kaikki mikkihiiriasoiset panttivangit. Älä välitä akuankka-asuisesta. Kuulostaa hyvältä. Ihan hyvä idea. Olisiko ne... Ehkä mä en kuitenkaan kävele tosta... Oho. Vähän menee nopeammin. Toisaalta mulla on se lockpickin kitti. Nyt toi ehkä vähän auttaa. Onks täällä ei... Op! Se on niinku... Se on niinku tossa vai? Joo. Se kuoli heti. Mä en edes nähnyt, että siellä oli joku. Tää on niin vitu herkkä tää ohjaus. Tuolla on joku jäbä. Mitäs tuolla? Siellä ei oo ketään. Picking lock. Se on kuollu. Sitten on oikea läijäkin. Okei, okay, sitten se on... Otetaan taas toi. Vittu, kun tässä ei enää mitään. Se kuoli. Miks tässä olla semmonen case, että oli pysäkin luottamassa porukkaa kyytiä ja sama puhui työjohtajan kanssa puhelimessa. Se olisi pieni ongelma, kun mittarista mun autossa ei ole jarruja. Mutta silti tää pysähtyi ihan normaalisti. Ai vittu, mä olisin ehkä sanonut, että mä odotan tota seuraavaa bussia. Auton mukaan mulla ei ole jarruja, mutta kyllä tää ihan hyvin pysähtyy. Käsi jarru, kun vähän vääntinen. Kyllä se pysähtyy. Vittu, ovet kun aukeaa tuo... Mikä vittu sokkela tää? Tää kuin kauhujuna. Ta-da-da. Pirseen suti. Kuinka pahasti mä otin osumaan? Nääks mä sen jostain? Tosta. Status ready. Nähtävästi siitä ei kiinnostanut paskaakaan. Muutama luoti sinne tänne. Ei tunnu missään. Väärä nappi. What? You are dead, son. You're motherfucking dead, son. Oh, siellä toi kruisi. Siellä edessä ei. Ei näe niinku yhtään mitään täällä. 7 panosta. Vau, se oli lähellä. Ammun munille vaikka 100 kertaa, ei tunnu missään. Toivottavasti. Otakaa panttivankia täällä. Oh wait, mä kiersin takas tänne vai? Joo. Oh, sprite. Tadada, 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 tadam.
Aa, pohjakerrokseen. Täällä vihollistilan hissut näyttää. Kai näin on vielä semmosia, että hyppäät tohon helvetin veteen, niin sä hukut. Jatkuuks tää jonnekin? Okei, tää ei sano yhtään mitään. Ei kai tää sitten oo vihollisia. Ellei se oo tossa ylhäällä. Voi olla, että se on tossa ylhäällä. Vähän semmonen kutina, että se on siinä ylhäällä. Varo, että joudut David Johnson lukoon. Lukoon tuo. Lukoon. Lokeroon varmaan meinaat. Eikö tossa on vittu äijä? Ai, se oli hostake. Ammuin sitten hostake. Hyvä minä. Jampele morjesta päivää. Erittäin hyvää huomenta. Onko tämä videopeli yhtään parantunut niistä ekojen metrien kokemuksesta? Heti Iisille, niin tämä on, ei tämä silti hyvä ole, mutta tämä on sellainen niin kuin edes etäisesti siedettävä. Millä vitulta avaa ovet? Miksi nämä ovet täytyy kaikki aukea just väärään suuntaan? Ruo! Threat neutralized. Tää oli... Eikö tässä ollut äijä? Ei, kun se oli edespäin. Pääsisikö tuot muuten ylös? Oliko se lisää? On. Oikeesti? Siis... Mille pitul mä saan? Tuu käymään. Mihin vittuun se meni? Kuoli. Esme, hyvää päivää. Kävi mielenkiintoista katsoa jo, niin joku suomalainen speedrunaa tätä 16.30 minimi. 16.30 minuuttia world record. Joo, siis sanotaan, että kun tietää, että missä, tietää ne reitit, niin tämä veikkaa, että tämä on ihan helvetin helppo siinä vaiheessa. Kun on selkeästi kaikki ihan samoissa paikoissa. Nää viholliset ja hostaket, vittu me enää mitään. Noin. Iisil varmaan tietenkin on. Olettaisin kanssa. Mihin vittu se äijä meni? Se vaan lähti jonnekin. Tässä on. Ei. Hardilla olisi varmaan tunni. Voi olla. Se kuoli. Ai, sit mä voin backkää. Backkää sinne. Mistä helvetistä mä tulin?
Hui saatana. Timppi, kiitoksia. Kiitoksia followista. Haulikko kädessä vain hyppi eikä tappanut kaikkia, jotka näki. No joo. Onhan sekin yksi tapa pelaa tätä peliä. Okei, onks täällä jengi? Wait, onks tässä niinku vittu ihan mun vieressä ei ole? Mitä helvettiä? Aha, joo on. Noi, vittu. Okei, sieltä on yksi äijä otettu pois. Kun mä oikein muistan tän tehtävän, niin tää oli just semmonen, että tässä piti jo niinku lisätä toi... Ei lisätä, kun tässä piti jo niinku ihan lyödä noi taktiikat. Ja antaa käskyt, että äijät tulee samaan aikaisesti noihin breachaan. Koska ne tappoi noi hossut aika helvetin nopea. Jos sä et saanut kaikki alas. Jostain syystä se ei ottanut tosta tota. YouTubessa sillä on video hardilla kaikista leveleistä ja useamman tunnin kestää yhteensä. Joo, kun siis se, tässä lisätään jatkuvasti niitä, tai tässä tulee, oho, mikäs vittu se oli? Tässä tulee niitä objektiveja lisää. Onks täällä joku? Aika hissua. Mä katsoin, että tuossa oli joku äijä. Niin tää taitaa tulla nyt sieltä toiselta puolelta vai? Noi, toi kuoli. Onko se lisää porukkaa? Se on yksi tuolla oikealla. Se on itse asiassa hossu. Ke? Joo, se on hostake. Okei, tuolla ei oo ketään. Otetaan sut. Seuraa, kiitos. Mä toivon, että täällä ei ole enempää. Mä veikkaan, että täällä on enemmän. Onks tää ovi? Oh. Tietenkin se... sokkeloisin mesta, että toi ei varma... Okei. Okay. Hostakin on punapää, onko se Nami kenties, lol? Ääliä ja pienet tissit. Okei, okay, mistäs? Mä taisin tulla täältä. Juu. Vieläkö sä olet mun mukana? Itse asiassa tää on joku lapsi. Joo. Ehkä mä en puhu sitä tisseistä siinä vaiheessa. Okei, okay, suunta. Tämä. Se on 15 namia, jolloin melonit ei ollut kasvanut tarpeeksi. Toisaalta... sillä saatana mimmillä kyllä kasvaa ihan vitun nopeasti. Oho. Tänne on autoraneja lyödä päälle. Oh vittu. Oi, tää oli väärä suunta. Sori. Voitko nyt mennä oikeesti edestä? Voi jumalaut, sä oot kyllä. Mä vihaan näit vitun ömpäiset. Mene nyt edestä! Pakita. Noi. Onks tästä tää uloskäyty? Ei, tää on vielä. Huh.
Ostakefriin, eli niin siellä on lisää vielä. Monka tuossa. Taitaa olla epärealistista, että 2 vuodessa kasvaa noin isoksi. No kyllä se ehkä vähän on jo epärealistista. Tuliks mä... Onks mä en ottanut käydä edes täällä? Eiku tää menee tonne alas, okei. Okei, mä haluun tänne. Niin pohjapiirustus tästä mestasta. Come on. Ryhmä, iskuryhmä Rainbow, yrittäkää edes. Täällä on joku mesta. Oh wait, oliko se... toi pois. Niin, se oli tossa. Autorani pois. Mä veikkaan, että täältä löytyy porukkaa kohta. Pelaaja IM, erittäin hyvä päivä, iltaa, huomenta. Aha. Ei mun pitänyt tota ottaa kun... Kartta. Vaihdetaan tähän kaveriin. Picking lock. Aha, vittu, ne ovet menee kiinni just sillä hetken. Missä vitussa se? Tässä niinku on äijä. Ai kun se on tossa mun vasemmalla puolella, wow. Mä meinasin ryssiä ihan täysin tää kohan. Aha, se ovi ei aukea, kun siinä, se ei ole edes. One down. Sitten vielä yksi. Yksi hostake jostain. Älä nyt kääntyile. Täällä ei enää niinku yhtään mitään. Olisiko kiva katsoa se? Aha! Okei, eli tää tulee tähän. Olisi kiva katsoa se speedrun kyllä. Vaikka sitten kyllä niinku... sitten ei olisi varmaan mulle niinku mitään hyötyä, mutta se olisi varmaan ihan kiva nähdä. Nyt mä oon tässä. Okei. Okay. Jos mä jatkan tähän suuntaan. Joo. Sitten mä tuon tänne. Eikö tässä oli jossain... tossa on ovi. Parhaita tietää, että paketti saapuu Saksasta Suomeen 3. päivässä, etkä tiedä milloin se posti sua, että se lähettää mulle. Se kuulostaa tosi kivalta. Hetkone. Täällä mä en oo ollu. Noin. Nyt mua häiriö se, että niinku... vaihetaas tähän. Katsotaan, jos mä pääsen sinne. Eiku hitto, tää menee takas tonne. Joten mä lähden takas tänne päin. Onks täällä vielä joku ovi, mitä mä en oo käynyt? Tuolla. Tuolla noin. Mistä mä pääsen sinne? Varmaan tästä. Okei, nyt mä oon tässä. Niin mä en oo täällä käynyt. Okei.
Ja mulla on se yksi äijä tossa alhaalla. Haluatko? Kiitos. Se on todennäköisesti ihan tässä. Se on hoidettu. Tosta pääsee tänne. Missä siis me tästä nyt jotain ovea? Eiks mä nyt pääse oikeesti tonne? Mä en niinku ymmärrä, että mistä mä pääsen. Tähän kaveriin. Tuolla, tossa on niinku hossu. Mä tiedän, että tuolla on äijä. Mä en vaan tiedä, miten mä pääsen sinne ylös. Hengällä vaikka siinä hetken aikaa. Otetaan tää kaveri uudestaan. Onks toi ovi? Aha, se on varmaan tästä. Mä en näe mitään. I can't see shit. Joo, tuolla on äijä. Mun pitää vaan saada se... Onko se niinku mun yläpuolella taas vai? Ei oo, se on tän takana. Noin, se on hoidettu. Se hossu on tossa alla. Jes, sit vaihdetaan takas tähän. Etkö sä ole hostake? On. Come with me if you want to live. Sit kun keksii vaan, että mistä täältä pääsee pois. Mistä täältä pääsee pois? Jälleksi juoksee perässä. No, se juoksee siihen asti perässä ennen kuin tuli tollanen helvetin juttu eteen. Sehän on nuori Robin. Okei. Okay. Nuori Robin. Kuka Robin? Batmanin Robin vai? Hetkinen. Mitä vittua? Okei. Okay. Ah, One Piece. Niin. Mission complete. Get escape rope. Tää mikään Pokemon ole. Hiusten väriä tarkoitin. Joo, kyllä mä laitoin 1+1. Burkki ampu 2 roundia. Hit prosentti 100. Yksi tappo. Burkki on äijä. Onks toi... Onks se niinku puolis välis? Robin the Hood. Kyllä mä rupean heti tässä vaiheessa riippilään näitä tuota tehtävää. Meni vähän huonosti. Kukaan ei kuollut. Blue Sky, damn in Eastern Europe. Mä veikkaan, että mulla on pommin purku. Rescue Roland Kunst. Okei. Se oli rescue, elikkä... Lähdetään taas Beckenbauerin helvetti Duberrit tilalle ja Bogart pois ja... Otetaan Chavetsi. Mikä ettei? Otetaan Chavetsi. Arnaviska. Arnaviska ja Chavetsi mä muista. Bogartin mä muista. Hänliin mä muista. Purkke. Lockpick ja... Black Heavy. Todd Chavez. Bogchamo. Bogchamo. Mikä Todd Chavez? Se on Chavez Ding. Eikö mitä helvetti? Dominic... Oliko se Dominique Chavez Ding? Ding oli muistaakseni se lempinimi.
Aiku ihana. Ai, että mä rakastan näitä portaita. No aina mun pitää yksi äijä hoitaa täältä. Miten mä en vittu osu tohon kaveriin? Josko se tulisi vähän lähemmäs. Kiitos. Meni vaan kierreportaat oikein paineen, jossa korkea paikka kaamu. Joo, siis ylipäätänsä moni asia on painajainen, jossa on korkea paikka kaamu. Olisi varmaan pitänyt sillä dingillä pelata. Toisaalta kyllä Arnavistakin vääntää ihan hyvän tahtiin jengi alas. Varsinkin korkeat paikat. Varsinkin korkeat paikat. Mm-hmm. Mitä vittu täällä? Liiku! Oh, nää menee takas ylös. Vanhat avohissit on pelottavia. Joo, hetkonen, kuka helvetti? Ei mun mumma, mun vaari asu. Vau, wow. Se oli vahinkolaukaus. Sit tossa, tuolla, mikä helvetti toi mesta nyt on? Ruoholahdessa on se joku iso kauppa, iso talo, mikä on se 30-kerroksinen vai jotain sellaista. Ja kukaan ei sanonut, me oltiin siellä kuvaamassa, niin kukaan ei sanonut, että se vittu hissi on avohissi. No. Nyt vittu, kärrättiin ekana siihen hissiin kaikki kamat ja sen jälkeen mä painoin nappia ja se lähti liikenteeseen ja mä olin just niinku selkä siihen hissin ovelle päin ja katsoin ulospäin ja tajusin, että vittu mä näen kaiken ulospäin. Samantien silmät kiinni, nappasin vaan kaiteista kiinni ja odotin, että kuuluu se ping, sit hiljaa paketin vaan pois siitä. Ja... kyysi, porukka kattaa, että voi vittu, on siinä meidän järjestys. Järjestys äijä, kun ei... Kuole. Veikkaa, että MP5 ei ole paras mahdollinen. Tuossa ei. Paras mahdollinen ase pitkälle matkalle. Menit alaspäin, niin teitkö sama vai menit portaat? Emme mennyt portaat. Se tavaran määrä, mitä me jouduttiin kuljettamaan. Mut jatkos mä, kun mä menin hissiin, niin mä katoin tonne oveen päin. Et mulla oli selkä sinne ulospäin. Vittu, kun täällä ei taas nää mitään. Vittu oikeesti. Ai helvetti. Se on vanhoja sissejä, se on hauskaa, kun nappia painaa, se tuntuu hetkeä, että lähtisi vapaapudotukseen. Mä en tiedä, että onko se niin hauskaa. Kyllä kiitos. Mä halusin saada sydänkohtaukset tämän vitun hissimatkan aikana. Okei, eli se olisi niin kuin siinä edes vai? Pää. En pitänyt noin tehdä. Läpinäkyvä isi. Niin varmaan, että kohta mut ammutaan jostain vitu korkealta.
Tää kun etsis neulaa heinäsuovasta. Mitä tietoa, mistä täällä on jäi? Takana joku. Onko se vihollinen vai onko se kaveri? Eikö se tossa ollut? Ei se ole niinku vielä edespäin. Ainakin kerran yksi mies löysi 9 tunnissa neulan heinäsuovasta oikeasta. Niin, mutta siinä meni 9 tuntia. Se, että oliko se vörtti, niin se on sitten taas toinen kysymys. Etkö näet se vihollinen? Olet. Se mit? Missä vitussa se äijä on? Tää vie mut takas ylös vai? Oho! Hei moi! Hups! Oot sä vartija? Et ole. Liiku. Trrrr. Okei. Okay. Mä veikkaan, että ne on niinku... Noin, se on hoidettu. Perkele. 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 Ihan ku kuulostaa siltä, että... Jep, kuulin oikein. Mulla alkaa loppu panokset tältä tyypiltä. Täytyy poistaa noin 25 minuutiksi. Se on aika tarkka aika. Eiköhän mä vielä silloin striimaile. Sattuneesta syystä mulla on nyt melkein koko päivä aikaa. Tai... Siihen asti, että mä avaan kaupan. Mun piti olla vastaanotto 22. päivä. Ja jostain syystä mä katsoin sillä lailla, että se on torstai. Mulla on 6 panosta. Pystyks mä... Ei hyvä, autoranniko. 7 panosta. Mulla on väärät napit jatkuvasti. Okei, pitäisikö mun tää kaveri... Jätän tän tähän näin. Itseasiassa otetaan dingi käyttöön. Miten sä oot näin helvetin hidas? Okei. Okay. Jesso, jesso, jesso. No. Olkoon, mä en mene sitten sinne. Holy fucking shit! Mä en suorittaa iltapäivät työosuudet, kiitti ja yöt. Pidä hauskaa töissä. Wow. Mä en yhtään odottanut, että täällä on jengi. Ding, haluatko liikkua? Tää on tämmönen kunnon paniikki. Prrrr, prrrr. Mä en sinällä haluaisi, että dingi kuolee. Se on käytännössä yksi pelin parhaista hahmoista. Okei, täällä ei ollut mitään. Oh wait, tossa toi...
okei, mä kiersin tänne. En tiedä kuka vittu siinä kyykkii, mutta se on oma jävä. Ei kun ei mun pitänyt ovea laittaa kiinni, kun... Täällä joku... Ei, mutta tää on taas tää... Tää mä oon kiertänyt. Tuolta mä pääsin taa alas kai. Olisiko tuossa joku ovi? Vähän epäilen, ettei oo, mut... Äkkiäkös se käy katto? Joo, ei ollut mitään. Niinku joku arvio, että missä vois olla, missä se äijä vois olla, niin se olisi ihan kiva. Voi iskuryhmä Rainbow, te ootte niin onnettomi. Jatka taas tänne alaspäin. Eiks täältä alas päässy? Ei. Mitä helvettiä? Mä oon nyt kiertänyt... Missä vitus mä oon? Pääseekö tästä jonnekin? Ei... Pitäisikö mulla löydä hälytys päälle? Jos mä menen tästä... Okei, tänne päin. Täällä mä en oo käynyt. Ja varmaan se on just se viimeinen paikka, missä... Oikeest! Vittu. Fucking asshole. Oikea karhuryhmä. No nyt tingi meni ottaa vittu osumaan. Bull fucking shit. Ehkä mä teen näin. Mä en halua tapattaa tota. Löydän vetos. Ihan varmaan hengailee tossa. Tossa missä oli toi. Okei, elikkäs. Onks se tosiaan täällä ei oo kierreportaita ylös? On. On täällä kierreportaita ylös. Dingi on... Oho, tossa joku jäbä vai? Siis mitä helvettä? Okei, mihin tää vie? Aha, okei, vittu mä meinasin ampua ton jävä. Eiku dingi on siinä. Okei, elikkä vihollinen on... okei, ei oo tol nurkalla. Takan. Wow, karhumiryhmästä tulee aina vaan mieleen, että jostain pakusta päästään irti ryhmä vihaisiin karhuihin. Ei yhtään huonompi. Mikä on koti? Varmaan täältä. Osaatko tulla peräs?
Vau, sä osasit tulla perässä. Onko se ovi auki? Get the fuck out. Yes. Se oli se viimeinen vitun mesta, mistä mä löysin se. Chavez on wounded. Fuck. Okei, eli se oli kai tehtävä 7. Hei. Toi juna on kääntynyt jo kotiin päin. Ei oo enää mitään 6 tehtävää jäljellä. Eikö se, vai onks mun just 7 tehtävää jäljellä? Onks tää 8 tehtävä? Ah joo. 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 14. Eli 7 tehtävää jäljellä. Firewalk, Idaho. Orders, prevent escape of Phoenix personnel. Phoenix members carrying virus samples may try to escape once you enter the compound. If anyone is allowed to leave this compound, you will have failed in your mission. Aha, siistiä. You need the biohazard suits, the lab is level 4. If the integrity of one of your suits is compromised in any way, then that's it, game over. Aha, eli otat yhdenkin osuman, niin se olisi... The only evidence we have that anything illegal is going on the world. Fred the White House... Just ihan sama. Mitäs mä haluun? Mä haluun firearmsia jäät messiin. Okei, okay, mennään tuolla. Biosuit. Ja mä en voi vaihtaa sitä. Mennään. Heartbeat sensoria. Ja otetaan Braimari-ammoja, mikä ettei. Dun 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 dun. Mut seuraava kysymys, mistä ne pystyy niinku karkaamaan? Eikö se voi olla onks tää niinku, et tapa kaikki? Kill them all! Mä en edes muista tällaista tehtävää. Mikä syöttiin? Okei, se on hoidettu. Pitäisikö me jättää tää kaveri tähän vahtiin? Hetkinen, tuolla niinku äijä jossain vai? Siis mitä vittu, tää on ihan... Ei joo, kyllä se täällä on. Tapetaan kaikki, tiedemiehet ja guerrilla-äijät. Jos me jätä tähän näin. Autoruni pois päältä. Wow, se osas hyppää sit yli. Tuolla on oikea läijä. Oliko se, että mä en saattaa muuten yhtään osumaan vai? Eikö se niin mennä? Tuossa takana äijä. Hetkinen, missä vitus se on? Täällä on ihan mukavasti porukkaa.
kuole. Kiitos. Huusaa! Lata. Sprite. Vittu, mä sää kerran tota ääntä. Hosa. Biohazard. Täällä on jotain. Vittu. Kill them all. Tuossa. Nope. Mä en tiedä mistä vitusta se äijä tuli, mut. Ah, siinä se saatana seisoskeli ihan tyhjäpanttina. Vielä yksi äijä tuolla. Ei mun pitänyt lipasta vaihtaa, menkö otan. Kuitenkin 12 kutia lippaas vielä. Ei ollut tarvetta. Tää on tyhjä. Okei. Okay. Mikä helvetti mun tehtävä niinku tässä oli taas? Prevent escape of Phoenix personnel. Okei, enemmän mua niinku mietityttää se, että mistä ne yrittäis paeta? Tästä tällä. Mikä on? Eteenpäin. Jos mä jätän tän tähän näin kykkimään. Ja vaihan siniseen. Oikeest? Fucking hell. Se oli helppo. Joo. Tapa kaikki. Se oli... That's the name of the game. Tapa kaikki. En tiedä mitä helvettiä siinä tapahtunut. Are we the baddies? Next mission. Hetkinen, mikäs se oli? Oliko se 12 se helvetin steltti juttu vai? Taitaa olla. Ei se 9 ainakaan. Mulla oli vaihtoehdot, että se on 9 tai 12. Nyt se on ainakin todennäköisesti 12 sitten. Olisiko tääkin, että tapa kaikki? Prevent ringleader escaping. Believe it becoming dangerous. You could save the time by approaching the airstrip from behind the control tower. Airplane, okei. Hanley! Onks... Dingi on vieläkin woundedi. Aha, okei. Okay. Onks se sitten kuinka kauan wounded? Primary magit ja heartbeatet ja... Minkä takia toi heavy näyttää, että sillä on niinku vähemmän kamaa päällä? Se on vaan isompi reppu. Behind the...
Minkä takia tää ei aloittaa tosta keskeltä tota vitu airporttia? No, katsotaan. Jos se kuolee siihen, niin shit happens. Bam, ba-da-dum, ba-dum, ba-dum. Hetkonen, onko se oma? Ai, se oli oma äijä. No, onneksi tässä on friendly fire. Onko toi se ringleaderi vai? Siis millä helvetin lentokoneella se niinku ajatteli paeta? Tota on outo tehtävä. Okei, tuolla on jäbä. Edespäin on kans porukkaa. Useampi. Häh? Engaging with who? Okei, se on hoidettu. Kuole. Kiitos. Siellä on jossain vielä, ei ole. Onko täällä jossain porukkaa vielä? Tuolla on yksi. Pääsikö me täältä sinne? Heartbeat ei sano mitään. Tää on väärä paikka. Tiedätkö se tuntee, jos, kun on asiakas, jonka kanssa ei halua olla tekemisiä ja yrität sitä siirtää toisen vastuun? Klassinen. Ja se pitää aina tehdä sellainen niin kuin vain vihkaa. Että se sun duunikaveri ei edes taju sitä. Mulla on vähän kiire, kerkeet sä hoitat toi? Mikä tilanne täällä? Pari tehtävää menty läpi muistaakseni sen jälkeen. Koitan etsiä niitä helvetin tiedemiehiä. Niin sanottuja ringleadereitä. Mä en vaan tiedä missä ne on. Että on heartbeatikään oikein enää. Se pelottava kenttä vaan lähestyy. Joo. Olisiko täällä sitten? Hetkonen! Missäs täällä on sisäkäynti? Täällä sisäkään. Ja heartbeat huutaa. Huutaa hoosiannaa. Kuole. Mission complete. Tiipäkäile. On mennyt yllättävän nopea.
Tosin 4 minuutin rykäsyy. Kyllä save. Oliko seuraava raffle tämän läpäisyn jälkeen vai Castlevania? Castlevania seuraavaksi ja tästä tuleva raffle on Castlevanian jälkeen. Sellaista. Vähän semmoinen tunne, että tämä saattaa jopa ehkä tänään mennä. Mennään läpi, niin saadaan raffle aikaa. Ja ehkä päästään starttaa mikä Europe? Red Wolf, European Mint. Eli 10, 11, 12, 13, 14, 5 jaksoa vielä. Miksi mä lasken jaksoja? Command Orders. Rescue Dignitaries. Ketä vittu ne on? Mint's Vault. Full blueprints of the building have been obtained. Okei, mistä mä näen ne blueprintit? Tää oli steltti, kun dingi on vieläkin wounded. Mitä helvettiä? Kauan toi dingi on woundedi? Tää on handling messi. Tää näyttää ihan hyvältä. Napataan primary ammoa ja heartbeat sensori. Vielä kerran pääsee rafleen, kun parin viikon päästä työt alkaa eikä sitten voi osallistua. Paitsi toki iltavuoropäivinä kai. No, lauantai aamusi, jos menee peli läpi, niin... Vaan blueprintti. Ja mulle todennäköisesti on karttaa auki. Iltasi. Mä harvemmin striimaan iltasi. Silloin striimaa ihan kaikki muut. Niin. Ja mulla on aika usein duunia. Jotain duunia tai sitten saadaan nauhoitettua. Niin. Mä voin ihan saman tien ja vaikka tähän. Sitä ei paljon kiinnostanut, että mä avasin oven. Se oli lähettämässä pois. Ei vittu, mulla on blueprintti. Wow! 2 kerrosta. Oh shit. Ja ne on jossain main vaultissa vai? Mitä tosin olet ajatellut, että striimaisit työksä? Ei näillä. On niinku toivokaa, että näillä luvuilla striimaisi työkseen, mutta ei mua niinku haittaisi, mutta ei tuu tapahtuu. Siellä on pari hassua henkilöä, jotka on sellaiseen tilanteeseen päässyt ja pitää nostaa hattua, että ne on. Ja nekin on niinku vääntänyt striimejä varmaan 10 vuotta. Tein tässä NES-hahmo ja hamahelmistä. Nice! Se on yksi semmoinen, mitä olisi joskus ollut kiva tehdä, mutta ei vaan ole aikaa. Ja mä oon artistisesti aivan täysi untamoni. Vaikka mä ottaisin malliin, niin mä en osaa tehdä mitään. Mä en striimaisi, vaikka olisi juuri supa ja 10 000. Mä vihaan pelata pelejä, kun on pakko. On aika kasuaalinen. Niin, kun mä pelaan pelejä muutenkin, niin... Ja mulle toi striimaaminen ei koskaan se, että mä en jaksa pelaa pelejä, vaan se on, että mulla on vaan ihan helvetin antisosiaalinen olo. Että sen takia mä en halua striimata, koska sit... Kun se, jos mä en pistä niinku 100% peliin, niin jotenkin tuntuu semmoinen, että no minkä takia mä en sitten yritä. Sen takia mä aika nopeasti yleensä palan loppuun kaikessa. Mutta
tämä projekti on ollut semmoinen niinku mukava juttu, että mulla on niinku joku tavoite, että se ei ole vaan, että mä pelaan jotain peliä. Vau, osuinko mä vittu siihen satana? Se, joku tavoite löytyy, niin... Se meni perseelle. Toi on niin täynnä vihollisia, että tästä ei tule niinku lasta eikä paska. Vaat mä joudun ottaa tonne jonkun kaverin mukaan. Reima 100% läpi streamissa voisi olla tuska. Juh, hei, tapahtuu. Okei. Okay. Haluatko targettaa siihen jäpään? Haluatko sentterassa? Okei, se kuoli. Selvä. Voisi kyllä melkein supata. Vois kyllä melkein, jos vedit reimänä 100% streamissa. Vedät. En oo vetämässä. Mulla ei ole vittun pientäkään mielenkiintoa pelaa sitä peliä enää yhtään. Lada taas. Remini eka kenttäryhmä viidakko on hyvä olona ja sitä vois pelata. Mut sitten mä luovutan kakkonen mieluummin. Joo, siis se oli ihan kauhea. Se houkuttelee ekana sellaisella niinku hyvällä niinku tuntumalla ja sen jälkeen se alkaa heittää semmoista vitun bullshittia ruudulle, et ei oo tosikaan. Tässä tämmönen väistöliike. Onks tää joku rahapaino vai mikä helveti? Miten se et osunut muuhun? Miten se ei osunut muuhun? Missä mä oon? Pääsee Blue Mountains ja peli tota, että fuck you Diego. Aika pitkälti joo. Ei kai toi joku vitu rahapaino sitten oo. Mä voisin itse asiassa tuoda yhden jäpä tänne lisää ottaa sen mukaan. Röda. Eiks mulla ole, niin mulla bossit, jotka vaihtaa Baternia, surkea piirtäjä, tai siis Trial and Error Hanurista. Ei se Baternin vaihtaa, jos sinällään perseestä. No vaan paljon muita asioita, mitkä on perseestä. No kuolihan se. Okei. Okay. Joo. Follow me. Okei. Okay. Ne kuoli. Mä en tiedä yhtä. Ladataan. Wait, what? Ai se vittu, ne ei olekaan täällä. Well shit. Tässä ne panttivangit jostain taas löytää. Muuten onko, jos se on vaikka vikabossia tekee jotain ärsyttävästi. Reiska tekee se vaan huonosti. Ei tietää esimerkiksi se pesukoneen iskeminen. Joo, siis siinä on paljon semmosia asioita. No paljon asioita, mitkä olisi pitänyt korjata. Vieläkö se? Mihin vittuun se jäi? Mihin vittuun toi meni? Missä toi sininen menee? Mitä helvettiä toi duunaa? Näettekö te, mitä se tekee? Mihin se lähtee? Se vaan päätti, että fuck that shit. Mitä se tekee? Mitä vittua se tekee? Hey,
Kuka täällä on? Ketä? Mitä? Okei. Okay. Sä vaan totesit, että fuck that noise ja lähti menee. Missä päin mä nyt oon? Voidaan sinä tykiroikata nämä kaikki, mä menen. Onanoimaan vessaan. Mä en tiedä mitä onanointi on. Okei, okay, nyt se jää siihen, niin... Hetkinen, kenen kanssa vittu ammuskelit täällä? Oikees! Siis... Oot sä vittu tosissas? Masturboiti, pirun vaikea sana. Aha. Siis... Arne Viska vaan päätti, että fuck that noise. Pitkin kävi pitää huoleen, että vittu noit terroristit kuot. Panttivangit tapeta. Tuhla sekä aseesta kaikki panokset ja sen jälkeen sä olikin, että kokeillaan tällaista. Aina vittu picking lock. Vittu, ovi! Okei, eli se meni tonne ylös. Okei. Okei, eli nyt täällä on porukkaa. Follow me, set me free, trust me and we will escape from the city. Näinhän se meni. Jälleks ne pallopäät on mun perässä? Oh. Hyvä, sit juoksu päällä. Ostake Fried. Missä se toinen on? No sieltä se tulee pikkuhiljaa. Missä on Koplit? Niin. Eikä olisi wounded. Nice. Mikäs sitten on? Tehtävä 11 vai? Moi. Moi, varma kapula. Krapula. Mitä vittu on varma krapula? Kiitoksia 100 bitsistä. Erittäin paljon kiitoksia. Mitäs varma krapula? Onko varma krapula? Näin torstai. Kato perkele, kello on jo, se on jo päivä. Olisiko se varma rapula? Razorized Orca Southampton. Ja sitten tehtävä on tällä kertaa. Orders, Rescue Dr. Winston. Hetkinen, eikö me olla vittu pelastettu siellä kerran? Dewberry. Aiku, en mä... Haluanko mä Dewberry mukaan? Otetaan Dewberry. Onko sillä hyvä ampuminen? Ei oo. Tarpeeksi hyvä. Primary ammut. Heartbeat.
Krapulta kärsitty ja meni ohi makkaroilla, jotka kääri pekoni. Ai perkele, kuulostaa hyvältä. Aha. Tää onkin... No tänne ei pitäisi olla iso kenttä nähtävästi. Tohtori on kuin Peach ja Sonic 36 Elise jää aina kiinni. Oho. Dun. Hetkinen, avasko täällä joku ove? Avas. Tango down! Aha. Siis, onks laivassa oikeesti tällaisia? Vitu yhden kerroksen pudotuksia vaan satunnaisesti. Klonk, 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 klonk. Tulee nyt. Noi, se on hoidettu. On kyllä, mutta ne on retarded siksi varten rakennettu. All sprite. Eikö, ei mun pitänyt. No, ladataan nyt sitten taas. Onks nää niinku ok. Fuck that game. Mitä vittua? Mikä helvetin huone tää nyt on? Tää on kuin vitun vankiselli. Tää jatkuu tänne päin vielä. Siis... Mä kerkesin sanoa, että jee, tää voi olla pieni mestä, ja sitten tää ei todellakaan ole pieni mestä. Noin. Sitten vasemmalla vielä yksi jäävä. Täh. Okei, se on... Onks tossa takana ovi? Oh. Noi, se on hoidettu. No, vittu näitä. Sen jälkeen tulee se hauska juttu, että okei. Okay. Me ollaan, pystyykö tästä, okei, tuosta varmaan pystyy kiipeä. Tadadadam. Se on hoidettu. Taas... Tossa niinku äijä. Okei. Okay. Täällä. Missäkään vitussa se äijä on? Aloo, panttivanki. Ei ollut vessas. Laiva umbrellaan rakentava. Heidän rakennuksensa vaikuttavat pieniltä, mutta ovat oikeasti isoja, jotta ei näe heti. No, kuulostaahan loogiselta. Umbrella. Tossa ei ole ove. Kuka täällä kävelee? Lataus. Vittu, ettei se ole ihan pohjakerroksessa.
Tää kuulostaa niinku joltain Terminaattorilta. Come with me if you want to live. I'm looking for Sarah Connor. Okei, tuolla on joku. Olisiko täällä se? No ei ollut panttivanki. Melkein tekis googlaa. Mieli tekis googlata, että missä päin ne on. No, se on hoidettu. Vittu näet ovi. 18 wattia vielä. Olisiko se täällä? No, toivottavasti toi ei ollut se. Ei, on siellä ainakin kaksi äijää vielä. Okei, sit toivotaan, että katsotaan, että kumpi näistä. Onks nää molemmat vihollisia? Ei oo, täällä on. Follow me. Seuraava kysymys kuuluukin, että missä on toi poistumistie? James Cameron kuitenkin hylkäsi idea. Arnold olisi halunnut tekaa Terminaattor-leffa kevennystä sen verran, että Terminaattor olisi uteliaana juonut kalja ja tullut känniin. No, ehkä ihan hyvä vaan, että ei ensimmäisen. Tokassa se olisi voinut toimia jopa vähän paremmin. Hätä ulos käyti. Pellet satut peret. Hyvä. Cameronilta ihan järkevä valinta. Humalainen T-800 olisi ollut vähän outo. Hetkonen. Ei tää sut. Ei vittu oikeesta. Jos mä niinku kiertää jonkun helvetin. Et sen nyt oikeesti voi jäädä siihen. Vittu, kierretään koko vitun mesta sitten. Voi ja kiitos se. Uloskäynti. Se olisi niinku eteenpäin. Onks tää niinku uloskäynti? Mission complete! Noniin. Tosin neste varmaan on haitallista se keholle. Ei sit tainnut olla missään kohtausta, että se joisi jotain. Missään niistä oikeastaan. Ei taida olla yhtäkään kohtausta. Jaha, sit olis tehtävä numero 12. Vitustelti. Ei kolmessa, ei ekassa. Genisyksestä en tiedä. Mä en muista yhtään genisystä. Paska kenttä luvas. Joo. Katsotaan taas. Download intelligence, avoid detection. Joo, hienoa. Okei. Okay. Test dozen times, but the results are always the same. The bug doesn't just resemble Ebola Brahma. Okei. Okay. Highest respect for Winston. Find the scenario. Okei, okay, nyt. Niinku, kenellä olisi paras? Ota dingi. Dingimessi ja mun tarvii oikein muita ottaa.
heartbeat sensori ja lockpick setti. Black light. Kaikki aloittaa samasta mestasta. Ei oo muita mestoja. Trailer katsoi Genesyksen tarinan, niin ei koe tarpeeksi enää katsoa. Niin huonosti se tehtiin siinä. Muistaakseni se oli studion vaatima. Niin se traileri vai? Ups, väärä vitu äijä. Älä nyt sano, että mä oon jumis täällä näiden vitu kahden älykääpien takana. Auto run off. Joku vittu tuo piippaa ne. Tuolla edessä olevassa huoneessa on äijä. Mites täällä? Siellä on kaksi äijää vai? Joo. Wow. Kaksi-kolme ekaa traileria. Mitä enemmän niitä tuli, sitä enemmän spoilereita tuli. Joo, mä kuulin, että Genesyksessä traileri spoilasi ihan vitusti siitä leffasta. Mä en onneksi nähnyt niitä trailereita ennen kuin mä olin nähnyt. Tai mä en ole nähnyt vieläkään niitä trailereita, mä oon nähnyt sen leffa kyllä. Siis vittu oikeas nää äijät. Ootteko olla vähän niin kuin enemmän pois edestä? Mikä vitu huone, kun se on vittu ovi? Liiku, mies. Okei, elikkä... Mites tää? Mä haluun vätää äijää, kun... Täh? Voi vittu oikeesti. Tää on ihan vittu typerää. Kyllä sanoin, ettei se niin huono ole, mutta katsominen ei ole ikinä tärkeä kyllä. Kun Dark Fate ignoraa sen kokonaan. Dark Fate? Mikä vittu se on? Niin se on varmaan se uusi leffa vai? Tehdään se tällainen. Siirretään tää kaveri nyt helvettiin tuosta edestä, niin mulla menee vähän aikaa. Uusi Terminaattori, joka on nyt kai teattereissa. Niin on siis iso kolmonen ignorattiin ihan täysi, joka oli mun mielestä ihan hyvä. Sehän on jatkoa Terminaattori 2. Okei. Okay. Tossa on niinku äijä vai? Joo. Siinä on äijä. Lähtikö se liikkeelle? Eikä tuolta. Mikä vitu huone tää nyt on? Onks tää kuin...
että ei ole mikään huone. Mites nää liikkuu täällä? Noin kaksi ei liiku niinku ollenkaan. Siis mitä vittu tästä täytyy tehdä? Mulla ei ole mitään. Mutta mä en voi käyttää edes. Ei vittu, tää on perseestä tää tehtävä. Sä et vaan voi mennä mihinkään. Vittu, mikä tehtävä. Kolmonen vielä katsottava. Salvationissa oli hyvä idea, kun keskittetään siihen ydinsodan maailmaan, mutta muut oli aika meh. Joo, ihan täysin samaa mieltä. Kolmonen oli mun mielestä niinku, ei se missään tapauksessa ole niinku kakkosen tasolla. Mut siis kolmonen oli silti niinku mun mielestä ihan hyvä. Hetkonen. Onks täällä joku toinen ovi? Mä en käydä vittuun sit edestä. Okei, toi ei aukea. Hei, mitä jos laitetaan tähän vittu pelin stelttitehtävä, kun tässä pelissä ei ole vittu steltti, kunnollisia stelttimekaniikkoja. Eikö kuulosta ihan helvetin hyvältä tidät? Kyllä kuulostaa. Kyllä, boss. Lähteekö se liikenteeseen? Ei se edes vittu liiku. Oikeesti? Meneekö tää ovi kiinni? Siis mitä vittua? Nyt ne niinku patrolloi tos näiden ovien vieressä. Lähteekö ne pois tos nytte? Jossain vaiheessa. Eipä taida lähteä. Vittu tää peli. Mitä vittu mun pitää tehdä tässä? Tää on nyt se kusimis. Joo, tää on nyt se kusimis siinä. Mulla ei ole niinku pientäkään kärryä, että mitä mun pitäisi tehdä. Mitäs mä... Nähtävästi noi kestää ihan hyvin tota... Tätä kenttää ei takulla testaa, et pääse läpi. Kuin vaan huijauskoodeja. Tossa on niinku toi ansalaatta, mikä aktivoi noi hälytykset. Pystytkö sä laittaa... Pystyn laittaa oven kiinni. Toi vielä... Muistaakseni sai yhden äijän johonkin komeroon ja sit koitti toisella niitten hälyttimien kanssa kikkailla. Mut kun ne... Nää paskeiset näkee sut saman tien. Liiku vittu!
Täh? Ah, siinä oli äijä. Fuck this shit. Oho. Tää on niin paska tehtävä, että mä katon vittu, mitä tästä tehdään. Omituinen. Okei. Mallia katsot, joo. Tää on silti niinku kattoo tota, että on tämmönen 8 minuutin pitkä tehtävä. Jotenkin... Älä nyt sano, että mulla on joku vitun väärä ase tähän. Oikeesti? Oikeesti, sä vitun paska menet vittu kiinni just sieltä hetkellä. Mene nyt kiinni! Kiitos. Tämä voi avata vielä. Okei, autorani päällä. Taas. Oikeesti? Mitä vittua nyt hei? Toivottavasti viholliset ei liiku randomisti aina kun uudestaan ottaa. Paha sano. Erittäin paha sano. Itse asiassa mä ois pitänyt mennä planningiin. Ne käytti jotain toista asetta, että ne se niinku oli täällä sisällä ja se ampu tota. Olisikohan pislalla. Se niinku tähtäs oikein kunnolla äsken jolleen. Nope. Mun pitää juosta sinne. Vittu mä vihan. Tää on niin typerää. Ovet, vittu auatkaa. Autorani pois päältä. Aha! Vittu.
että... Helvetti, tää on perseestä. Näetkö, mikä vaikeus tässä oli? Itse asiassa en edes kattanut. One unnecessary alert included. Aha. Replan. Otetaan, jos mä löydän jonkun vitu paremman. Tää on ihan vitu paska tehtävä. Dingi. Hanley ja Arnavisa. Siis hetkonen, millä vitulla se äsken sitten ampu? Ilman nettiä tähän aikoinaan palo kyllä niin hermo, en yhtään ihmettele. Mennään. Olisi voinut ihan hyvin ottaa tuon. Lockbeat ja heartbeat. Haittia. Mitä jos katsot sen Esme 82 kertaa speedrun? Mikä helvetti sen nimi sitten oli? Taas. Mä laitan vaan speedruni. Easillä. Siellä lukee obsoliitti. Onks tää... Tää on missä? 11. Okei, katotaas. Se menee sen niinku 2 minuutis. Mä haluun nähdä tää. Lockpikkaa. Juoksuttaa se yhä ja tonne. Hetkinen, mitä vittua tää tekee? Joo, ei. Speedrunina mä en tätä tuu saamaan. Ei vittu, tää on ihan persetehtävä. Ihan persetehtävä. Tässä pitää mennä ihan vitu pitkälle. En mä saa tosta vitu speedrunista mitään. Se kun pelasi easillä. Joo. Ei mulla on siis... Tossa toi speedrun ja tää vittu juoksee äijien läpi. Joten se ei tuo ottaa mua. Speedrunissa on ihan erilaiset taktikat kuin normaalisti. Niin. Helpolta se näytti. Siinä on käytännössä yksi kohta, mikä oli semmonen, että mitäs vittua tää tässä oikein teki. Perkele. Kun se juoksi niinku se yhdellä äijällä koko mesta ja se tyyli odotteli tässä jotain ja sen jälkeen se vaan veti tosta sellainen, että noi ei nähnyt. Se oli ihan vitun omituinen. Joo, siihen meni tyyli 2 minuuttia, että se veti se. Just se, että olisi edes tota... Toi vitun... Toi. Tästä ollaan nyt saman tien tuoda tää tonne samaan paikkaan. Olisi niinku pieni edes kärry, mihin helvettiin mä oon menossa tässä, niin se ottaa heti.
Katsotaan. Katsoa, että se juoksee tuonne huoneeseen, sen jälkeen mä vaihan äijää. Ja se ei sit tuu tuonne huoneeseen vai? Tämähän on perseestä. Oikeesti. Lähe nyt vähän alaspäin, hei. On muuten perseestä. Miten vituspää mä tässä on? Ah, okei. Okay. Vittu, ovi auki. Ovi kiinni. Tässä ei ollut hälytystä. Wow, meinasin vittu juosta siihen hälyttimeen. Ehkä vittu autorani helvettiin. Lopetan nyt saatana sen nurkissa nuohoaminen. Okei. Okay. Miks toi ei hajoa? Täh? Mitä vittu missio failed? Eikö se... Okei, katsotaas tää loppuun. Vai vittu selittääkseni jotain vittu paskaa tässä vai? Yritänyt... Tuntuu, että tää jää niinku hengailemaan tohon noin ja varmaan vittu puhuu jotain paskaa. Ei se saatana se... Tää menis varmaan nopeemmin, jos toi... Ei saa hajota, vaikka muut pelaajat hajotti. Mitä hele? Ne ei itse asiassa hajottanut sitä. Se vaan näytti siltä, että se vittu hajottaa se, kun se tähtäs sitä. Tää on vittu joku saatana selittäjä, vittu let's playaaja. No, tuossa on tommonen kamera. Niin mä vittu selitän tässä vittu 10 sekuntia, vittu 30 sekuntia tästä vittu kamerasta sulle ja katsoin sitä vittu kameraa. Saatana. Vittu mä vihaan näitä tovia, ne on ihan perseestä. Tähän tää nyt duunaa. Ja taas se pysähtyy tohon noin. Tohon py...
Vittu, tää on paskaa. Ei nyt niin tutoriaalia LP-pelaajat tarvitse olla. No ei. Noni, ovi kiinni. Ei helvetti. Miksi toi ei nyt vittu liiku? Okei, nyt toi tuli tonne. Mä oon väärässä kohtaa, saatana! Nyt se taas vittu jäi tonne. Siis vittu, tää on ihan vittu typerää. Ootko vittu liikkuu sinne saatana toiseen huoneeseen? Miksi se nyt ei mene tonne? Se pyörii tossa vitu yhdessä kohtaa jatkuvasti. Tää on se... Ei vittu tätä vitun peliä. Mitä vittu tää duunaa? Minkä takia se on kävellyt tähän? Ei vittu. Vittu, mä vihaan tätä peliä. Niin vitun typerä. Ei retku, miten menee? Taitaa olla huonoin peli kaikessa osa-alueessa projektin aikana. Oh! Reimän setän näytti ja kuulosti hyvät. Siis tässä, mä en voi mitään muuta sanoa, että tässä on hyvät musat. Tai tässä on se yksi vitu, tässä on yksi hyvä biisi. Koko pelissä. Pakitannut sinne vitu huoneeseen, kiitos. Ja toi ei taas mene sinne huoneeseen. Ei helvetti, vittu kun tää ei toimi. Tää vittu mä teen väärin. Ei, se ei vaan mene sinne saatanan huoneeseen. Noin, nyt se ehkä meni. Vittu liiku. Vitu nappi. Okei, onks tossa niinku... Missäs vitussa se on? Jää vittu vaan niin, vittu! Kartta.
Aha, se vittu tosi vittu ihan vieressä. Mihin vittu toi nyt lähtee tuolta? Ei mihinkään, se jää tohon satana. Onnistuisiko nyt, kun on tykinruoka? Nyt kun tykinruoka hävisi. Jaa. Tossa on oven vieressä just äijä, mitä ei pitäisi olla. Kokeillaan tällaista. Täh? Mission failed. Minkä takia? Miksi? Mitä vittua? Miksi mä feilasin? Peli kusettaa enemmän kuin pannullinen kahvi. Joo. Ei vittu, tää on paska tehtävä. Vaikka mä tiedän vittu, mitä mun pitäisi suurin piirtein tehdä, niin se ei vaan toimi. Mä en vittu ymmärrä tätä. Minkä vitun takia? Miten helvetissä mä feilasin? Kukaan ei vittu nähnyt mua. Eiku niin, tää jää tänne odottele. Siis tää on ihan vitu uskomaton. Tää on vaan tehty eikä testattu, kun halutaan rahaa. Paitsi että tää on sitä aikaa, kun Ubisoft ei tehnyt pelejä, se vaan julkaisi niitä. Onks tää vittu Ubisoftin peli? Niin nyt se taas ei mene tonne vittu huoneeseen jostain vittu syystä. Ei se jää vittu steppaile tohon saatanan, eikä liiku mihinkään. Niin kuin arva, toikin taitaa olla just siinä vitu vieräisessä huoneessa. Et mä en pysty niinku tekemään yhtään mitään tässä. No niin, liikun nyt enemmän ja enemmän. Vittu, toimikohjain! Noin. Nappi taas. Katsotaan, kun toi... Sitten kun toi kattoo ihan suoraan tonne päin, niin mä kokeilen päästä tosta ohi. Miks noin ei reagoi, jos juoksee nopeasti? No kun niillä taitaa olla joku ihan oma... Ei, toi meni tolla.
Ei vittu! Joku muu ryhmäläinen laukaisi. Ei, se oli minä. Täällä on näitä saatana... Minä se olin. Siis oikeesti mä haluun tästä vitun mestasta joku... 6PS1 mission 2 map. Mä haluun vittu pohjakartan tästä. Todennäköisesti tästä ei oo, kuka vittu oikeesti tekis tästä vittu pelistä karta. Onks tää nyt PS1:lle? Frequently check your terrorist location by pressing select. Okei. Okay. Go forward sharply. Don't threat the sep yet. Mitä vittua? Pitääks tätä varten katsoa kaikki pelata aika pitkälti? Vittu, nää vitun ovet jää saatana puoliksi auki aina. Katsotaas mitä toi sanoo tosta. Joo. Eli toisaalta näyttää ihan bullshittia. Niiden pitäisi niinku tulla tonne huoneeseen nopeammin, mutta... Vähän alaspäin. Siis vittu, tää on ihan vitun paska tehtävä. Siis tää on ihan vitu uskomaton skeidaa. Siis toi näkee vaan hieman sivusta ja se lasketaan. Siis... Tässä ei oo minkäännäköistä stelttisysteemiä. Mitä tässä pitää tehdä? Päästä kolmanteen, ei kun tonne toiseen kerrokseen, ladata sieltä filut ja paeta. Ja sua ei saa nähdä missään vaiheessa. Ja kun tässä ei ole vittu mitään stelttisysteemiä. Ja nää kontrollit on ihan paskat, sä jäät jokaisen saatanan nurkkaan kiinni. Mun pitää saada toi vitun vartija. Molemmat vartijat tähän vasemmanpuoleiseen huoneeseen. Sen jälkeen mä vaihan... Aivan. Ei vittu, kun siis tää jää näin vittun nurkkiin kiinni. Vittu, mulla hajoo pää tähän paskaa. Vittu, mitä skeidaa. Tähän asti vielä suhteellisen helppo, mutta tää tehtävä on syvältä.
Ei riitä, että mennään tietoa lataa, vaan pitää paeta sinne täydellisen paskasuunnittelu. Joo. Ja sen jälkeen mulle pienintäkään käydä, että mihin... Se huone on niinku tossa, mikäli mä oikein käsitin. Ja sit kun mä hyppään tosta toiseen kerrokseen. Eli mä oon ollut tossa vittu vieressä huoneessa jo. Mä olin tossa, tossa huoneessa tossa ylhäällä, ja sieltä tuli se vittu äijä vastaan. Et mä oon ollut jo ihan vitun lähellä, että mä olisin päässyt lataamaan. Ja sen jälkeen mun täytyy vaan periaatteessa hypätä siitä alas. Et se ei ole niinku se iso paha homma enää, se pakeminen. Ellei mulla käy vitu huono tuuri ja mä... Siinä on vittu äijä odottamassa. Mut periaatteessa tosta mä hyppään sen jälkeen alas ja sen jälkeen mä vaan juoksen tonne. Ovet kiinni, kiitos. Ei, siis tää on ihan vitun tuskaa, kun nää ei vittu tottele mitään vitun logiikkaa. Vittu tää on perseestä. Älä nyt sano, että toi jää vittu loukkaantuneeksi, jos ton vittu retry. Se menee sinne sisälle ja se hävisi meikäläisen. Ei vittu! Sitten tää vitun äijä liikkuu itsestään. Vittu, tää on perseestä. Miksi nää ei vittu voi pysyä paikoillaan? Niin, vitun hanuri, sitä vitun kenttä. No niin, vittu toimin vitun ohjain, saatana. Ei se ohjaa, vaan vitun kontrollit. Jokainen vitun nilkkakivi, niin tää vittu törmää niihin. Äskenkin mä jätin tän vitun äijän tähän näin. Niin mitä käy? Se vitun nä... Tää on niin vitun typerä peli. No. Ja nyt se taas hidasti tohon jostain vitun syystä. Oikeesti, tää on feilannut. Tää vitun miss... Miksi se liikkuu? Vitun tekoäly kusipäät, saatana. Ihan vitun paskaa. Tää koodaamista taas siellä, kun liikkuu hitaammin ja välillä kyllä jotain sonikkeja. Ei tossa ole mitään järkeä. Siinä on joku systeemi, että se... Silloin kun se on karttamoodissa, niin se vitu pathfinding toimii paremmin. Tai paremmin ja paremmin. T-
taas, tää on vittu liikkunut jonnekin ihan vitun, ihan vikamestaa. Mulla ei ole mitään tietoa, missä se tuolla on. Mä en uskalla liikkua eteenpäin, kun vittu tää ja... Ei vittu toiminut. Missä vitus se menee? Siis, mitä vittu se liikkuu taas tänne? No, vittuiks meni? Aha, ja toi vittu jäi tonne odottelemaan. Helvettiin. Vittu, mulla hajoo pää tähän tänään. Ei vittu. Joo. Vedetään vittu resetti tälle kentälle. Vai palaaksä nyt tosta tonne? Ei se vittu pyörii tossa ympyrää. Noin, nyt se lähti vittuun siitä. Siis tää on ihan vittu uskomaton. Mä vaihan äijää saatana sekunnin, se vittu kerkee siinä välissä hyppäämään tohon vittu eteen. Tää on ihan vittu paskapeli. Ah. Uudestaan huutaa teletapit. Vittu kun tää ei... Siis kattoo... Vaikka kattoo vittu gameplayt, että miten vittu tää mennään, niin ei vaan tee, tää ei vaan tee sitä. Vittu pysty ymmärtämään. Niin ja kun mä en vittu voi... Mä en pysty edes mene... Jos mä voisin mennä tohon huoneeseen. Aha, nyt se vittu päästä mut tänne. Toikin on vittu niin 50-50, että voiks mä mennä tonne huoneeseen. Kato mihin se jäi. Siis ei oo todellista. Vittu. Että vihdoin duunipäivä ohi. Ei, tervetuloa takaisin. Siis tää on ihan vitu uskomatonta paskaa. Ihan vitun uskomatonta. Aukee vitun ovi. Tuoda sut toho. Onks vaikea peli vai hoijaako peli? Tää on ihan paska peli. Ei muita. Valu nyt sit vitun välistä. Noi. Sitten kun saadaan tää ja vaan vittu tänne huoneeseen. Noin. Vittu, avaa nyt se ovi. Oi, ovi kiinni. Vittu, kun menee napit sekaisin.
onko se nyt kääntymässä? On. Noi. Se on sii. Sitten on se vitu. Okei. Katsotaan nopeasti. Mitä vittua toi apina nyt duunaa tossa, kun se tästä menee? Nää yläkertaa. Sitten tiedä, että odotteleeko se, että toi vitu... Fuck it. Miten sä liikut noin hyvin? Musta toi liikuttaminen on ihan perseestä. Tuo nyt pois päältä. Tää liikuttaminen on ihan perseestä. Mihin vitun suuntaan toi? Vittu, ota tosta vitu pikselistä nyt sit selvää, että mihin vitun suuntaan se kattoo. Toisen suuntaan. Okei, niin se kun kääntyy, niin... Okei, tuolla on yksi äijä. Ei, älä nyt vaihda mitään vitu äijä. Jumala, tää meinas kustan mun pelit ihan täysin. Okei. Okay. Sitten katsotaan, kun se pääsee tosta tonne. Ja mä oon ihan täysin samassa tilanteessa. Kääntyykö se siitä vasemmalle? Ahaa, siinä toi vitu ansa. Ja haluatko nyt kertoa, mitä vittua sä teet? Tein nyt jotain! Menee läpi, menee läpi. Vittu, nyt vähän vauhtia tähän. Mikä se on seuraava peli? Castlevania. Okei. Okay. Castlevania Symphony of the Night. Missä vitus mä oon? Toi äijä on tossa. Eli tossa on vitu... Noin. Aina mulla olisi varmaan ollut pitänyt olla se demokitti, mut vittu ihan sama. Noi. Mikäs tilanne täällä on äijissä?
Vittu, aukeaa nyt ovi. Hetkone. Mitä vittua? Mitä vittua? Miks tää ei lopu? Ai, niin. Pitääks mut tääkin äijä tuoda? Ihan vitu paskapeli. Chavez otti vähän. Toivottavasti tähän peliin ei mene yli 8 tuntia. Ei, mä veikkaan, että... Eikö tässä ole 2 tehtävää jäljellä? Mä veikkaan, että ne ei kovin vaikeet voi olla. Ei vaikeampi kuin tää. Kaksi kenttää enää. Kauas tossa vitu kentässä meni? Ja mä varmaan tunnin olin tossa. 2 jäljellä varmaan saataa sampua. Katsotaan. Disable security, disable viruskapsule. Individual bombs must be disabled within 15 to 30 seconds window after. Team's presence is detected and the alarm is raised. Manual release of the virus will occur. No joo. Pekkeni otetaan mukaan ja otetaan Dubar. Arnaviska ei lähde tällä kertaa. Purkke, Dubar ja Pokartti, noin. Electronics kitti. Heartbeat sensori. Eikö hetkone? Demolition kitti. Okei, tää on joku vitun viemärikenttä. Vittua. Saas nähdä. Mä sanoin, että... On helpompi, mut... Vittu, ei tästä kun ei pirukaata selvää, että... Pääsikö mä jotenkin tästä alas ilman, että mä vitu tapata itteeni? Näin nähtävästi tosta. Mikä vittu toi ääni on? Onko ne niinku tossa... Mitä vittu, mistä helvetistä? Varmaan pisara putoamissa ääni. Joo. Aha, siinä on yläpuolella äijä. Mä vaihdan tähän tyyppiin. Osaskaan tää nyt kiipeä ylös tästä? Osas. Mahtavaa. Tuolla toi jäpä. Picking lock. Okei.
Myöskin nyt tulee koko peli pisimmät kentät. Okei, mä pommin näin ne kuulen tuolta. Mistäs mä pääsen ylös täältä? 3 tuntia per kenttä, olisiko kivaa. Nauttisin siitä erittäin paljon. Tänne täytyy soittaa jotain tossa. Soittelee jotain banjoa. Noni, haluatko kiipeä? Ah, täällä ei edes pääse mihinkään. Pitäisikö melkein speedrunina sit mennä? Joo, vois melkein. Picking lock. Täällä. No ei. Aina säikäri, kun omat miehet vaan istuu. Joo, ne hengailee siellä. Mitäs täällä on? Jengiä. Jatkoon, eikö mulla vittu heartbeatia? Vai onks ne on vaan liian kaukana? Onks tää niinku... Okei, toi on yksi pommi. Ellei se sit oo tässä takana. Ei oo. Montaks niitä vitu pommeja nyt sitten oli? Okei, se on tossa. Kerros tässä. Tehdä sellainen, että missä se kaveri on, joka otti osumaan. Autorani päällä. Viedäs tää siihen vitu pommi. Vitu novi! Kaks tässä. Tutko se pelaa se persona ykkösen joskus? Siit, kun se joskus valitaan. Meinaa sen ampuu oman kaveri siihen. Oliko sitä sanottu jossain, että muuta pommia? Disable viruskapsule, disable security. Mistä niin. Tää ei tää vittu kerro niinku mitään. Ei, tää on väärä huu. Väärä nappi. Viruskapsule on niinku tässä. Vois mä vaan vittu tehdä se? En. Näkään en voi. Ei helvetti. Voiko ne omat kuolla, jos ampuu niitä? Ei kai. Mä muistaakseni ammuskelin omaa yhdessä vaiheessa. Ja teka mun pitää disabloida security. Sen jälkeen mun pitää vaihtaa siihen äijään, joka mä jätän tonne. Okei. Okay. Ja disabloida se 15 sekunnissa. 15-30 sekunnin sisällä. Onks siellä äijä? Ääni kuuluu, mut mitään ei näy. Ah, täällä ei näy yhtään mitään. Autorani pois.
Eikö tos vittu viimeksi tullut äijä hyökännyt mun kimppuja ja hypännyt tuolta alas? Älä nyt vittu vaihda asetta, kun... No, jätetään tää vaikka tähän näin. Nyt siellä ei oo ketään. Viimeksi sä vittu... Vai oliko se, että se äijä vaan tipahti vittu taivaasta mun niskaan? Vitun ovi. Tääkin taas olla, et... Oikeest? Ei vaan osu. Vittu taas perseestä ilman tota autoeimi. Ah, niin tuolla on vielä yks äijä. Tosta ylös. Itse asiassa ennen kuin mennään ylös. Missäs vitussa olet? Siellä ei ole ketään. Tää huone. Onnes se on tää huone. Sprite sitten takas punaiseen. Kunnon miimikko, kun käveli näkymätöntä seinää päin. Normipäivä. Iskuryhmä Rainbowilla. Okei. Pitäisi joku vittu security löytää, mutta vittu kato ku. Et edes mistä lähti settimään. Laitetaas mäkin. Täälläkin joku helvetin pommi vai? Hän kuulostaa sieltä. Täh? Täh? Mitä vittua? Vittu, tää on kyllä paskaa vitun peli. Ei mitään vittua. Se on varmaan tapettu. No vihut on tosi hyviä ampy. No eipä vittu menis sanomaan, että nää mun ei jätkää mitään ihan vitu Simo Häyhi ois. Toi on hoidettu. Ei viimeksi vitu yksi äijä vaan tipahti jostain katosta mun päälle. Ensin saapua vapaasti ja sitten hälytys ihan kiva. Eiku siis ne pitää tappaa ennen kuin ne lyö hälytyksen päälle. Niin siinä alussa sanottiin.
Mut vittu, kun nää vitun mun äijät vaan ei osu yhtään mihinkään. Tuodaas koko vitun poppoa nyt tonne. Mitä engaging? Kuka vittu antoi luvan engagea? Saatana. Mitä vittua sä apina teet? Mene nyt vittu. Noin. Noin. Nyt tietää, että jos ne jättää vittu oma onnen nojaa hetkeksikään aikaa, niin nää vitun ääliöt saatana. Okei, niin johonkin suuntaan. No niin, tää oli umpikuja. Mä voisin tehdä ihan tällasen. Jos mä en olisi... Mitä? Mistä vitusta mä tulin? Mies kiinni. Mistä vitusta mä tulin? Täältä. Follow me! Tää eikö se ole auki? Sille ei ole vittu mitään kiirettä. Koko päivä. Monta vittu kerros tässä on? 3. Okei. Tuleeko se vittu äijä mun perässä? Ei se varmaan jäi tonne vittu. Mihin vittu? Okei. Okay. Rupesin miettimään, kun mä näin ton aikaisemmin. Vittu, älä nyt jäi jokaisen saatanan nurkkaan kiinni. Eli tuolla olisi vielä yksi jäbä. Onko nää vaan jotain vittu varastoja? Miten helvetissä mä pääsin tonne? Olet varmaan tästä ovesta. Nope. Vittua. Mikäköhän vittu se security on, mitä mä etin? Ei mitään vittu, kun vähän lipas. Lepo, lipas. Lipastakaa. Voi vitun ääliö. Siis hetkona, mitä vittua? Sekuriity. Mikä vittu huone on sekuriity? No ei oo ainakaan tämä.
onks niinku, vittu kun mä en tiedä yhtään, että kuuluuks toi niinku tästä kerroksesta vai mistä vitu kerroksesta? Joo, ei ollut täällä. Siis vittu, tää on kyllä ihan... Skeidaa. Ääni kuuluu, mut siis... Mitä vittu? Oliko ne kaksi arkistohuonetta, eikä... Ehkä kyseessä tuossa, kun eroksessa tuli ekana mieleen. Ah, niin tää on varmaan se vitut security vai? Kumpia ei mulla ole tässä mukana? Punainen, eli mun pitää vaihtaa väärä vitu nappi. Deactivating security. Sitten mun pitää vaihtaa siniseen. Ots kääntyy, vauhtii. Dodi. Hyvä luoja. Yes. Viimeinen vitu tehtävä. Mutta miten paha ja pitkä se on? Mikäköhän se oli alkuperäisessä? Horizon Ark. Ei ollut ainakaan tämä. 6 sekuntia. Hello. Hyvää päivää. Orders. Capture Brightling. Miten vitus? Ark consists of 3 habitat domes and inner survival bunker where Brightling is believed to be hiding. Inner Survival Bunker. Okei. Okay. Eli siis sinne. Dingi on vieläkin woundedi. Hanley Messi. Dewberry. Beckenbauer. Vai pitäisikö mun... laita Burke. Tää on kuitenkin... A-plus tehtäväni. Pitäisikö mun ottaa... No en mä käytä niitä kuitenkaan, joten... Primary ammoi. Ja heartbeat sensor. Assigned to all. Yes. Mitäs tänne? Viimeistä tehtävää Rainbow Sixes. Rest one. Sen jälkeen... Jos mä pääsen tän läpi, niin rafle. Oho, väärä nappi. Okei, tossa näin. Noin. Mitään sykkeitä. Vau. Älkää avatko ovea, kiitos vielä. Näyttää James Bond pahiksen tukikohdalta. James Bondista puheen ollen, tässä on vittu yhtä paskat kontrollit kuin GoldenEye 007. En olisi ikinä uskonut, että mä löydän FPS-pelin, missä on huonommat kontrollit kuin 007 GoldenEyessa.
En ole ihan varma, kuka toi on. Eikö mä voi puhua tolle? Okei. Okay. En ole varma, mikä jäbä toi oli. Tapas on rojehtien mukaan PS1 Bond-pelit. Eiks ne oo siellä? Tästä mulla oli ne siellä. Vaikka tolle mun ei tarvi puhua. Okei. Okay. Holy shit! Vittu! Äkkiä, jos mä sen tosta tsekkaan. Hetkon, eiks mä oon oikeesti laittanut James Bondeen? Okei, okay, pitää lisänä. Eka kuolema, wow. Joo! Siis oikeesti vittu tähtää nyt siihen äijää, kiitos. Sit sieltä tulee äijä just sillä vitu hetkellä, kun mä lyön kartan päällä. Vittu. Näin saa vittu tähdättyä noihin. Missä vitus ne nyt on? Oikeesti sä oot siellä vitu auton takana, et sua ei vaan ampuu vai? You fucking dick. Mitä vittuu siellä tapahtuu? Ampuuko se vittu oikeesti maat sieltä niin viden... Lataas ne. Voi vittu, napit taas toimi. Joo, ei ollut Bondeja. Mä muistin, että mulla olisi ollut ne siellä, mutta ei ollut. Tää lisätä jossain vaiheessa. En tiedä, minkä takia mä ne on jäänyt lisäämättä. En ainakaan vielä tähän rafleen. Vittu! Mikä vittu se mun äijä kuoli? Se oli joku tämmönen kohta. Sitten kun mä katsoin vielä... Ne oli niinku täällä vitu jemmas. Satana runkkarit. Ovelat paskia sit. Täällä mä en oo ollu. Mihin vittuu tää vielä? Shamini, erittäin hyvä päivä. Vittu, kun en tiedä yhtään, että mihin mä oon edes menossa tässä. Ei, tää, onks tää se vittu, mistä mä aloitin tää yhä jakaa? Ei kai. Eikö
Eikö joo? Täältä mä taisin aloittaa. Ja sitten menin tästä alas. Osa noista ovista ja käytävistä on suoraan Golden Appleista kopiointia. Mistä helvetistä? Ah, picking lock. Ei mitään, koko päivä aika. Ah, tää on ihan turha mesta. Harmi, että tässä ei näe jää ne ruumiit mihinkään. Tietäis edes vähän, et missä helvetissä on ollut. No, tää taisi olla se, mistä tuolla porukalla aloitettiin. Mitä vittua? Aha, okei. Okay. En meekään hissiin. Siis vittu tää on kyllä. Mä en saatana labyrinttiä. Olisiks mä sit mennyt tänne päin? Joo, tänne mä menin. Tännehän mä menin. Muistaakseni se oli just tää täs. Muita? On tossa yksi. Hyvä kun ne kuolee aina uudestaan. Joka kerta uudestaan. Siis mitä helvettiä. Oi. Okei, tuo on hissi. Mis vittu tää on? Aha! Okei, siellä. Perkele! Sai osuma. Speedrunaa tää kakka. Joo, kato ku vittu speedrunaa tätä. Kaikki on samannäköisiä. Mitäs mä... Ei, väärä nappi. Mitäs mä vaihan... Tähän ja tähän. Mitäs, mitä vittu mun pitää tehdä tässä? Capture Breitling. Mitä helvetissä mä se teen? Kuka vittu on Breitlingi? Missä vitussa on Breitlingi? Tää niinku... Tää niinku näyttäis Breitlingiltä tää jävä. Paitsi et se näyttää ihan täysin samalta mitä... Ei oo vittu todellista! Tää vitu apina on jäänyt tänne vitu alkuun. Siis mitä vittu? Onkohan se esine se Breitling? Eiku siis se on vittu joku tohtori. Sä oot ihan joutunut kärsiin 4 tuntia. Spit.
Tää on vittu yksi paskimmista PS1-peleistä, mitä mä oon koskaan pelannut. Kontrollit on paskimmat, mitä mä oon koskaan... Ota kahvila. En mä pysty juomaan kahvia. Mä oon vähän ongelmia tällä hetkellä kahvin kanssa. Missä vitus mä olen? Eikö joo, tänne päin. Papsi 3D on kaikista paski. En oo koskaan pelannut. Mitäs mä ammun tää? Olisiko vaan vittu mun pitänyt ampua se äijä? No, käydään ampumassa tätäkin jävää. Mä en tiedä vittu mitä mä tästä teen, mutta mä ammun kaikki. Kill them all. Mikäs oli se oikea suunta? Mä veikkaan, että mä menin tänne päin. Missä vitussa se... Tossa. Okei, se ei oo Breitlingi. No, jatketaan metsästystä. Voinko mä soittaa puhelu? Kaikki on hyvin, lopettakaa. Väkivaltainen hullu. No kun en tiedä, siis tää vittu peli ei kerro mulle mitä mun pitää tehdä. En mä jaksa. Kunhan kävelet vaan päin. See, the cavalry has finally arrived. Those guns won't be necessary. I'll come quietly. You haven't won. Hyvä luoja, tää ruman näköinen peli. The industrialized world is already doomed. I was just hastening things along a little. You picked the harder road. Elokuvamaisesti vain yksi miehi. A few short weeks. Now we're gonna be around for the long, slow slide. Runaway global warming. Miehistä joukossa selvisi. Death. Handwriting is on the wall. At least my way, the animals would survive. The plants. 100 years from now, there won't be a creature larger than a rat alive anywhere on the planet. Well, it's all over now, but the mopping up. An army of investigators from a dozen different agencies is crawling all over Horizon and GS. By the time we're done, we'll know everything about their operation down to the underwear sizes of the janitors. The Australian government... Yeah, samanlaista henkilöä, niin pitäähän niistä vähentää puolet ampua. No siis... I think they're afraid the truth would cause a panic. Ne on jotain klooneja, niin ihan sama. White House is deep in damage control, but it's still hard to put a positive spin on the fact that one of your senior advisors... Tuleeko tämä arvosana ole yksi? Kyllä. Tää on ykkösen peli. It's back to business as usual. There's still plenty of bad guys out there. You knew when you signed on with this crew, there wouldn't be any parades or medal ceremonies. But I want you to know that you deserve all that and more. Vittu tää on. Paska peli. Okay, enough. Fuck out. Enough. Sanoksi oikeesti? Enough of that. Fuck out. Joo. Mission successful. Kill the next. Purkke kuoli. 4 tuntia 31 minuuttia. For Rebellion. Fuck you. Voi perkele mikä peli. Ei. Helvetti. Kohta taas tuolta. Ai niin, toi... Missäs on... Where is this?
playtesting. Voi pojat, te ette ole tehnyt kovin hyvää duunia tällä hetkellä.